Armo olkoon teille ja rauha Jumalalta, meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta, Kristukselta. Tämän päivän evankeliumi on kirjoitettu Matteuksen evankeliumin 22. luvussa. Kun fariseukset kuulivat, että Jeesus oli tukkinut Sadukeukselta suu, he kokoontuivat neuvonpitoon. Sitten yksi heistä, joka oli lainopettaja, kysyi Jeesukselta, pannakseen hänet koitteelle, opettaja, mikä on lain suurin käsky? Jeesus sanoi, rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi. Tämä on käskyistä suurin ja tärkein. Toinen yhtä tärkeä on tämä, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näiden kahden käskyn varassa ovat laki. Aion lukea teille sen saarnan semmoisena, kun kirjoitin sen perjantaina tänne lähtiessä. Tässä on antanut nämä päivät paljon puhuttavaa, mutta seuraan tätä. Elämälle kaikesta sydämestäni, kaikesta mielestäni ja kaikesta voimastani. Elämälle omistan ja kohdistan tämän saarnan. Elämälle, ilolle, intohimolle, aisteille, valolle, en koskaan pimeydelle, en masennukselle, en epätoivolle, enkä kuolemalle. En sittenkään, vaikka olemme köyhtyformissa. En sittenkään, vaikka meidät tunnetaan melankolian ja kaipaavan surumielisyyden kristittyinä. Tähän velvoittaa meitä kahden konsonantin hebreankielinen termi hetken, jolle hai, elämä, le hai, elämälle. Se on siis monikossa, mutta suomalainen käännös elämille. Olisi aika totaali palvelua. Kuule Israel, Herra meidän Jumalamme on yksi Jumala. Rakasta häntä kaikesta sydämestäsi, kaikesta hengestäsi ja kaikesta voimastasi. On aivan varmaa, että Jeesus vastasi suurimman käskyn kysymykseen hebrean kielellä. Ei kreikaksi, jolla Uusi testamentti on kirjoitettu. Hän vastasi hebrean kielellä sen vuoksi, että kyseessä on Israelin uskon tunnustus. Se on liturginen teksti, joka on kirjoitettuna Tooraan, Mooseksen laki, se viidenteen kirjaan. Ja toinen sen vertainen on tämä, lahautta ylreahaka moha, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itsesi. Tämä on laki ja profeetta. Meidän yhteiskuntamme näyttää tulleen hulluksi. Huudot kuuluvat reunoilta ja keskeltä. Natsi, rasisti, tuomitse, tuomitse, ristiinnaulitse. Jos et tuomitse tai irtisanoudu tästä, olet paha ihminen ja olet lopulta varmasti syyllinen. Ja jos tuomitset, sinulle jää kuitenkin johonkin koloon joku salaisuus, joka paljastaa, ettei ole koskaan rehellinen. Varmasti oikeassa olevat siis omasta mielestään huutavat ja huuto yltyy ja peittää taivaan rannan. Sama on kohta kirkossa. Jos et vihi homopareja, olet suvaitsematon natsi. Jos taas vihi homopareja, olet tuopio, joka hylkää kristinuskon ytimen. Ja saavuttaa piispallisessa istunnossa. Tämä kaikki vaivaannuttaa. Tämä kaikki tekee sairaaksi. Tämä saa olon epämukavaksi. Tämä kaikki kertoo rajallisuuden ja synnin maailmasta. Ihmisen pienuus on aina kääntöpuoleltaan vain synnin suuruutta. Tämä kaikki hulluus tapahtuu silloin, kun ajallinen sotkeutuu ajattomuuteen. Tämän vaaran aavisti jo Paavali aikoinaan, kun hän sanoi kastepuheessaan, ei ole nyt erotusta niiden kesken, jotka ovat pukeneet ylleen Herran Jeesuksen. Uskon ytimessä ei ole koskaan riitaa, vaan riita on aina ajallisissa. Lupasin saarnata elämälle, valolle, ilolle ja toiveikkuudelle. Yritän nyt täyttää lupaukseni ja sen vuoksi sanon, ei evankeliumissa sen enempää kuin koskaan armossa ole vihaa, saati riitaa. Riidat ja aggressiot kasvavat vain meissä sisällä. Jokainen liivijengiläinen on ollut joidenkin aikuisten rakas tytär tai poika. Jokainen vastarintaliikkeen pelottava hahmo on samoin pieni tyttö tai poika, joka vain huutaa vanhempiensa perään. Ja jokainen pastori, niin hetero, homo tai lesbo tai minkä tahansa sukupuolen edustaja, on ollut ja on yhä vanhempiensa rakas silmäterä. Ja jokainen toinen on niin kuin sinä tai niin kuin minä itse. Ja hän on samaa vihaa ja verta, niin kuin Ben Sira sanoo, yhtä vahva, yhtä henkilö, yhtä uljas ja yhtä hauras. Tämän vuoksi rakkaus toiseen ihmiseen on aina laki ja profeetat. Muuta todistusta ei siis meille ole annettu,
eikä tässä nyt auta, vaikka joku kuolleista nousisi meille muuta kertomaan. Meillä on Mooses ja profeetat, kuulkaamme heitä. Kun viidennen Mooseksen kirjoittaja sai työnsä loppuun, samoin kuin koko Deuteronomiumin, eli viiden Mooseksen kirjan kokoelman, tämä tapahtui sen jälkeen, kun Israelin lapset olivat saaneet palata Jerusalemiin Babylonian kukistuttua ja Persian kuninkaan Kyroksen annettua paluuluvan vuodesta 537 ennen Kristusta alkaen. Tekstit muotoiltiin ja kirjoitettiin uudelleen. On tärkeää, että muistettiin keskus. Kuule Israel, Herra Jumala on yksi ja ainut Jumala. Tämä tulee muistaa, kun tullaan oven karmien välistä sisään. Tähän liittyy yksityiskohta. Tämän vuoksi oveen on laitettava mesuusa, rukoustikku tai muistotikku, joka sanamerkitykseltään tarkoittaa oveen karmi. Kun ohitamme mesuusan, muistamme heti, mitä on tapahtunut. Kun sen ohi kuljetaan, tiedetään, että Herra Jumala on jo toiminut. Ja erityisen kiinnostavaa on tällä kohdalla tämän yksityiskohta. Vanhan testamentin ehkä kaikkein väkivaltaisimmat ja julmimmat tekstit ovat peräisin juuri tuolta samalta ajalta, vaikka ne laitetaan kuvastamaan lähes 1000 vuotta aiemmin tapahtuneita asioita. Tällä asialla on nykyään maailmanpoliittista merkitystä, ja nämä kohdat otetaan esille aina, siis vanhan testamentin väkivaltatekstit, kun halutaan osoittaa, että myös juutalaisilla on omassa uskonnossaan väkivaltainen ääriliikkeiden historia. Tämä tehdään sen vuoksi, että islam ei jäisi yksin tapetille, ja samalla tavalla näissä yhteyksissä esitellään kristinuskon synkän historian vaiheita. Esimerkit. Mutta nyt saadaan siis elämälle, elämän loputtomalle valolle, elämän lakkaamattomalle ja intohimoiselle sykkeelle ja elämän kauneudelle. Tämän vuoksi ydin, jonka Jeesus omasta uskonnollisesta perinteestään nosti esiin, on kohta, jossa puhutaan yhden ainoan Jumalan rakastamisesta koko sydämestä, koko mielestä ja koko voimasta. Ja tämä kaikki Jumalan rakastaminen tehdään elämän tähden. Elämän puolesta valinnan vuoksi, ei koskaan tuomion puolesta, ei koskaan kuoleman puolesta, ei koskaan varjojen puolesta, vaan aina elämän. Hebrean sana lehab, levab, se on B tai B aina kun se vääntyy, on sydän, se on ihmisen mieli, se on ihmisen syke, sydämen pohjasta tulee rakastaa. Ja tämä mieli, se on nefesh, se viittaa hengitykseen, se viittaa elämään. Elämän virtaamiseen suun ja nenän kautta keuhkoihin, sieltä puhdistettuna verenkiertoon. Nefes viittaa myös meidän eläimelliseen sielun kykyyn, alitajuiseen viettivoimaan. Ja samoin on vielä meillä meot voima, hyvin vahva termi, primitiivinen voima, intohimo, aistillisuus, autenttisuus, kaikki mikä ihmisessä on. Näistä ominaisuuksista tulee rakastaa häntä, joka on yksi. Tämä tulee tehdä elämän takia. Tämä kaikki kertoo siitä, että se uskonnollinen traditio, josta meidän uskonlauseemme alkoinaan tulivat, on täysin karismaattinen. Se on tunteellinen, se on fyysinen, se on vahva, se on lihallinen. Se on kaukana analyyttisen järjen maailmasta ja siitä jalkapiireästä luterilaisesta kirkkostandardista, johon olemme reformaation jälkeisenä vuosisatoina oppineet. Näistä syistä tunnen aika lailla suurta sympatiaa karismaattisia uskonnollisia liikkeitä kohtaan, niin olen hyvällä mielellä, kun joku muistuttaa, kuinka Ukko-Paavo aikanaan oli karismaattinen ja häntä vanhempi herännäisyys, se sellaista karismaattinen liike oli. Ja herännäisyys syntyi aivan toiseksi, kun Vilhelmi Malmivaara uudisti liikkeen ja Sionin virre 1800-luvun lopulta alkaen. Kysymme, voiko heilatusliikettä ajaa takaisin tunteiden suuntaan. Vielä lopuksi. Olemme alistaneet tunnepohjan analyyttisen järjen ylivallan. Tämä on tehnyt meistä mielikirjoitettomia ja heikkoja. Tämän vuoksi unelmoin herännäisyydestä tunnekristillisyytenä. Tarkoita järjeltä kätettyä salaisuutta, kuinka voisimme ymmärtää olevamme kuiva sydämisiä, kovia pölkkyjä, joiden pilkkomiseen tarvitaan hyviä kirveitä ja lujia nauloja, niin kuin Paavo opetti. Kun saarnamme elämälle, muistamme paavolaisen ohjeen. Odota, että valo tulee. Odota, että kesä tulee. Odota, että lämpö tulee. Kun Paavoa moitittiin, että hän ajaa tunteiden päälle, hän tokaisi, ei tarvita tuntemuksia, se on vain armonpilaus Herralta. Armonpilaukset ovat toistaiseksi aika lailla pysyneet oman kokemusmaailmani ulkopuolella. Jollakin lailla uskon kuitenkin kokeneeni elämää sillä tavalla, kuin se elettyihin vuosikymmeniin nähden on ollut mahdollista.
ymmärrämme, että vanhemmat ja nuoremmat me jollakin lailla jaamme tämän kokemuksen. Sanon lopuksi, jääkää nyt rauhassa sen Herran haltuun, joka ristin puolella sanoi, se on täytetty. Mikä on täytetty? Sovintotyö. Sovintotyö elämän puolesta, ne hain.